Tervetuloa Porvoon suomalainen seurakunnan nuorten järjestämään ristintievaellukseen. Ensimmäiseksi palaamme hetkeen, kun Herramme Jeesus Kristus vietti ehtoollista yhdessä opetuslastensa kanssa. Seuratkaa minua. Istukaa. Luukas ja Pietari jakaa teille leivän ja viinin. Joo, eli Jeesus oli täällä äsken ja se pesi meidän kaikkien jalat ja nyt ne on yhtä puhtaat kuin meidän silmät. Me saimme leipää ja viiniä ja joimme viiniä samaa kuin te joitte. Jeesus sanoi, että ne olivat hänen ruumis ja veri. Se oli vähän outoa. Mitä te luulette opetuslasten ajatelleen? Viimeisen aterian jälkeen Jeesus lähti yhdessä opetuslasten kanssa Getsemanin puistoon rukoilemaan. Tämä on ihan hirveetä. Miten jotain tällaista voi tapahtua? Miksi Juudas teki niin? Juudas petti meidät Jeesuksen rahan takia. Hän petti myös oman uskonsa. Miten me pärjäämme ilman Jeesusta? Mutta mitä me voidaan tehdä auttaaksemme Jeesusta? Mitä täällä on tapahtunut? Jeesus oli tuolla kiven äärellä rukoilemassa ja me nukahdettiin. Me herättiin sen, kun Juudas ja varkaat vangitsi Jeesuksen. Voi ei nyt auttaa Jeesusta. Me ei voida vaan tunkeutua vankilaan ja pelastaa sitä. Se on mahdotonta. Ei taida olla mitään, mitä voi tehdä. Voidaanhan me rukoilla. Me kerättäisiin teiltä sitten, olisiko teillä jotain aiheita, mistä haluatte rukoilla? Kun Jeesus oli vangittu, hänet vietiin kuulusteltavaksi juutalaisten suuren neuvoston eteen.
Tervetuloa suureen neuvostoon. Olkaa hyvä ja käykää sisään. Voitte jäädä tähän kuuntelemaan keskusteluamme. Olen Ylikoppi Kaipas ja minulla on täällä 2 henkilöä seurannani. Henkilö, joka vakaasti uskoo Jeesuksen jumalallisuuteen, sekä henkilö, joka hieman epäilee häntä. Mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että oli väärin hakata Jeesus. Se oli kyllä aivan oikein sille Jumalan pilkkaajalle. Mä en nyt kyllä ihan tiedä. Mä oon vähän kahden vaiheella, että pitäisikö uskoa, että onko se joku Jumalan poika, mutta en mä silleen kyllä usko. Ehkä se oli vaan joku tavallisesti viisaampi mies, joka manipuloi kansaa uskomaan, että se on joku Jumalan poika. Miksi Jeesus olisi valehtellut meille? Se oli kyllä aivan ilmiselvää. Se kunnianhimoinen saasta halusi vain huijata teitä. Ei ikipäivänä, hän oli varmasti Jumalan poika. Mä en kyllä nyt ihan tiedä. Ei hän kyllä ollut. Kuka Jeesus sinun mielestäsi oli? Onko joku sana, joka mielestäsi kuvailee Jeesusta? Pysähdymme hetkeksi vielä seuraamaan Pietaria. Mitä olemme nyt tekemään? Älä itke. Kyllä Jeesus ymmärtää, että sun maine olisi mennyt, jos sä olisit sanonut tuntevassa sen. Jeesus olisi ollut hyvin pettynyt minun nyt. Mitä tässä tapahtui? Pietari, se kielsi Jeesuksen 3 kertaa, vaikka se on sen kaveri. Mitäköhän Jeesukselle nyt käy? Varmaan vielä Golgatalla. Kyllä se siitä. Että se olisi Jeesusta 3 vuotta jätin perheen ja työn ja kaiken ja nyt se on mennyt hukkaan. Kyllä sinne vielä töitä saa. Minun serkkuni kaipaakin apua kalastusvedellä. Jos hän olisi kieltänyt Jeesusta, voisin vielä seurata häntä ja olla hänen kanssaan. Se mitä on jo tapahtunut ei voi enää muuttaa. Mennään nyt syömään, sitten ajatus kulkee paremmin. Jeesus menee Golgatalle. Golgata! Menemme seuraavaksi Pilatuksen palatsiin. Pilatus, muistatko aamulla, kun kerroin siitä minun unestani, jossa oli paljon nauloja ja tosi paljon ristejä ja sitten tosi paljon ihmisiä, mutta mä en tunnistanut ketään kasvoilta. Sitten siinä oli tosi pimeätä ja kaikki ihmiset oli tosi hämäriä ja ne ei oikein tienneet, mitä ne on tekemässä. Sitten sinne tuli valo ja se valo meni yhden miehen kohdalle ja sitten sen kasvot tuli näkyviin, mä en tunnistanut kuka se on. Mutta sitten tänään rupesin miettimään sitä, niin mä tiesin, että se on Jeesus, että olisi tuominut sitä kuolemaan. No en minä sen kummempaa sitten tehnyt. Että kai sä vaan tuominut sitä kuolemaan, Pilatus. No vaimoseni nyt kävi niin. Kansa tahtoi sitä, joten minun oli tehtävä se. Mutta teit sen silti. Miten sä saatoit tehdä sen? Emme me juutalaiset todellakaan halunneet, että Jeesus kuolee. Tehän halusitte ristiinnaulittaa. Jeesus oli meistä suuri profeetta ja me haluttiin, että se kuolee. Halusitte. Mutta valta oli lopulta sinun. Sinä päätit lopuksi, että mitä tapahtuu. Mutta he painostivat minua. Mutta sinulla oli silti valta loppuun asti. Olisit vain pettoisa. Kenen syy tämä oli ja miten olisit itse tehnyt?
Ja vielä on yksi paikka. Minun poikani on kuollut. Hän kärsi ristikuoleman, mutta edes kuoleman kielissä hän ei pyytänyt armahdusta meille. Itselleen, vaan meille. Hän käski minun pitää sinusta huolta, koska sinä olet minun äitini. Niin hän teki, Johannes. Hänellä mahtoi olla kova kärsimys, sillä hän jopa epäili, että Jumala olisi hänet hyljännyt. Niin, hän jopa armahti rikollisenkin. Ja lisäksi hänellä täytyy vissiin olla joku tehtävä, kun hän kuoli ristillä. Se oli varmaan tässä tehtävän päätös. Oi, miksi Jumalan pojan piti kuolla? Hänen kuolemansa järjestyi yhteiskuntaa. Maa järisi, taivas pimeni ja temppelin verho repeytyi kahtia. Totisesti. Voi ei, mitä olekaan tehnyt? Hän oli kuin olikin Jumalan poika. Ja minä, näin nauloilla, minä hänet lävistin. Kunnioitetaan vielä Jeesuksen muistoa. Pidetään hiljainen hetki.